Eklektinen pakana valitsee tietyistä uskonnoista itselleen parhaiten sopivat piirteet ja muodostaa niistä sitten oman uskontonsa. Eklektinen pakana on semmoinen, joka yhdistelee erilaisia pakana-uskontoja niin kuin oman maailmankatsomuksensa tarvitsemiin kuvioihin. Yhdistävä piirre eklektisille pakanoille on oikeastaan, niin kuin siitä nimestä voi jo päätellä, ensinnäkin se, että on valittu vähintään 2 uskonnosta piirteitä. Ja sitten se toinen, että pakanuus, yhden niistä uskonnoista täytyy olla joku pakana-uskonto. Silloin voidaan puhua, että nämä ihmiset ovat eklektisiä pakanoita. Mä olen eklektisenä pakanana suurimmaksi osaksi suomenuskoinen, mutta mulla eklektisyys muodostuu siitä, että päinvastoin kuin suomenuskoiset, niin mä uskon myöskin jälleen syntymään. Mun uskontoni koostuu pääasiassa luonnon kunnioittamisesta, tavasta elää luontoa kunnioittaen. Se on semmoinen kokonaisvaltainen tapa asennoitua kaikkiin asioihin. Mun uskossani, kuten suomenuskoisuudessa yleensäkin, varsinkin silloin, jos se vähän viittaa shamanismiin päin, niin mulla on voimaeläimiä, jotka ovat tällaisia mun henkioppaita, jotka opastaa mua sillä tavalla, samalla tavalla kuin ehkä kristinuskossa rukoillaan, niin mä otan yhteyttä henkioppaisiin ja näihin voimaeläimiin ja saan siitä voimaa ja neuvoa ja jaksamista. Mulla on olemassa yksi pyhä paikka luonnossa, missä mä käyn aina silloin tällöin hiljentymässä. Ja myöskin sitten joissain tilanteissa niin käyn viemässä sinne pyhälle paikalle uhrilahjan. Ja sitten tietysti mulla on tietyt juhlapyhät, vanhat pakanalliset suomalaiset juhlapyhät, mitä mä vietän perheeni kanssa. Se mun määritelmä on eklektinen diskordianistinen vikka. Eli diskordianismi on ehkä just se niin kuin maailmankatsomuksen kannalta ja sitten vikka on ehkä enemmän vähän rituaali, mutta ne kyllä menee tosi iloisesti sekaisin, että kerronko mä niistä enemmän. Diskordianismi on alun perin ollut ainakin vitsi, sitten jotkut taukit on ottanut se enemmän tosissaan ja siitä on sitten syntynyt tämmöinen ns-vakavammin otettava liike, mutta tai ehkä enemmän paremmin tosissaan otettava, koska kukaan ei voisi ottaa diskordianismia vakavissaan, koska se menisi jo sitten ihan väärään suuntaan, mutta kaos, maaginen hämmennysuskonto voisi olla tämmöinen hyvä tiivistys. Ennen kuin mä olin eklektinen pakana, niin lapsuudessa tietysti ja silloin varhaisnuoruudessa, niin olin semmoinen tapauskovainen evankelis-luterilainen. Oikeastaan asia ei pahemmin kiinnostanut mua. Kristinusko ei tuntunut mulle oikeastaan enää sen jälkeen, kun mä luin Raamatun. Mä luin sen kannesta kanteen, mä luin sen itse asiassa useamman kerran ja mä totesin, että siellä oli niin paljon asioita, jotka oli mun oman arvomaailmani mukaisesti väärin. Pääasiassa oikeastaan se, että ihmistä pidettiin jotenkin
ylimpänä olentona maapallolla ja se ei ollut ollenkaan mun mieleen semmoinen ajattelu. Mun mielestä ihminen on osa luontoa eikä ylempi kuin muut. Sitten jossain vaiheessa aikuisiässä alkoi se vähäinenkin kristinuskoon uskominen hävittää ja jonkun aikaa olin siinä sitten ensin ateisti ja muutaman vuoden jälkeen voisi sanoa, että mä olin panteisti ja vähitellen siitä alkoi muodostua tämä suomenuskoisuus. Eklektikko löytää paloja siihen omaan uskontoonsa sen kautta, että se ylin auktoriteetti on yleensä siellä itsessä. Et tietysti on olemassa myös ryhmittymiä, joilla sitten on tämmöisiä niin kuin hierarkkisempia opettaja-oppilassysteemejä niin kuin vikkalaisuudessa ja vaikka buddhalaisuudessa esimerkiksi, mutta sitten toisaalta se viimeinen auktoriteetti on se, että mikä tuntuu itsestä hyvältä. Uusia paloja uskontoonsa eklektikko oikeastaan löytää omasta itsestään ja omasta elämästään. Siitä, että hän kulkee sitä henkistä tietään. Elämässä tulee eteen ehkä vastoinkäymisiä, tulee asioita, jotka muuttaa elämän tilannetta ja silloin pitää löytää jotain. Uskonnossa saattaa tulla semmoisia ristiriitoja itselleen, että voiko tämä olla näin. Ja silloin lähtee etsimään sitä, että mikä voisi olla se vaihtoehto. Ja näin. Se on oikeastaan sanoisin, että se on niin pitkä tie kulkea, että sellainen ihminen, joka huomaa, että ahaa, olen eklektinen pakana, niin hän on vasta sen koko tiensä alussa. Sen jälkeen se on koko loppuelämän tie muodostaa se uskonto sellaiseksi, mitä se sitten viimeisenä päivänä on. Mun uskossani kaikista haastavinta ja vaikeinta oli oikeastaan ehkä löytää se koko usko ja rakentaa se oma kokonaisuutensa. Ja sitten tietysti kun on kyse tällaisesta hyvin luonnonläheisestä uskonnosta, niin asumalla kaupungissa tai kaupungissa ja kaupungissa lähiössä, niin kaikkia niitä asioita, mitä haluaisi tehdä, ei ole kaupunkiympäristössä mahdollisuus toteuttaa. Eli sen luonnonläheisyyden ja kaupunkielämisen yhdistäminen on ollut ehkä yksi niitä vaikeimpia asioita. Voi ajatella, että kun uskontonsa saa muodostaa itse, niin se olisi jotenkin helppoa, mutta mä sanoisin, että se on juuri päinvastoin. Koska ennen kuin voi valita ne palaset siihen omaan uskontoon, niin pitää käydä hyvin syvällä omassa itsessään ja oppia tuntemaan itsensä hirvittävän hyvin. Muuten voisi ajatella niin, että sen uskontonsa muodostaa sillä tavalla, että semmoisia kivoja asioita, että valitsisi uskontoonsa vain kivoja asioita, mutta se ei silloin tuo sitä semmoista mielenrauhaa ja tasapainoa, jos se uskonto ei todellisuudessa auta yhtään mitään ihmistä silloin, kun ihmisellä on vaikeita aikoja tai jos ei se anna sitä mielenrauhaa. Eli se on mun mielestä on helpompaa uskoa niin kuin joku toinen käskee uskomaan, kuin tuntea itsensä niin hyvin, että pystyy muodostamaan sen uskontonsa itse. Eklektisyydessä on se hyvä puoli, että se ei sido
mihinkään. Ja nykyisessä postmodernissa maailmassa, kun on muutenkin niin paljon vapaita valintoja, niin siinä kun lähtee rakentamaan omaa maailmankuvansa, niin mä en ole ensinnäkään löytänyt mitään sellaista, joka niin kuin jotenkin sanelisi kaiken, mihinkä mä voisin allekirjoittaa ja samalla sulkee pois sitten kaiken muun. Niin just semmoinen vapaus rakentaa mun maailmankuvaa sen mukaan, miltä musta tuntuu ja mikä niin kuin toimii mulla ilman, että niin kuin mä olisin mitenkään vastuussa kenellekään ylemmälle taholle, oli se sitten ihminen, kirja tai jumaluus. Itse on jotenkin tosi vaikea sopeutua mihinkään nimenomaan muottiin, niin se tuntuisi tosi oudolta, että pitäisi jotenkin allekirjoittaa jonkun kirjan sanoma tai jonkun tietyn niin kuin ryhmän tietty juttu, ettei voisi niin kuin mennä sen mukaan, mitä jotenkin itse löytää ja miltä tuntuu ja tämmöistä. Kyllä mun mielestä eklektikkoja on tosi paljon, että vähintään yhtä paljon mä luulen kuin mitä olisi ihmisiä, jotka sanoo olevansa esimerkiksi suomenuskoisia tai vikkoja. Ja monet nekin, jotka nimeää itsensä joksikin, on myös eklektikkoja vähän niin kuin minä itse. Niin kyllä se on aika suosittua, se jotenkin sopii tosi hyvin tähän uudenlaisen uskonnollisuuden, postmodernin uskonnollisuuden piiriin olla eklektikko. Mun uskontooni ei kuulu minkäänlainen käännytystyö eikä opetustyö. Semmoinen sanan levittäminen ei kuulu tähän uskontoon lainkaan. Ja mä en yleensä kerro uskostani kenellekään, ellei he kysy siitä tai ellei tule joku asia esille, minkä myötä sitten puhe kääntyy tähän Suomen uskoisuuteen tai eklektiseen pakanuuteen. En mä ole ikinä sitä joutunut niin kuin piilottelemaan, enkä mä halunnutkaan, koska se on kuitenkin aika iso osa mua itseäni. Ja tietysti ihmiset saa sitten ihan itse päätellä, että olenko minä friikki. Mutta se on sinänsä senkin takia hauska sanoa olevansa jotain muuta kuin kristitty, että sitten ihmiset se ehkä vähän ajattelee itsekin, että on olemassa myös muita vaihtoehtoja. Minä olen piilokäännyttäjä. Älkää laittako siihen. Lähipiirin kanssa ei ole ollut pahemmin mitään ongelmia tämän uskon kanssa. Tietysti alkujaan, kun porukoille selvisi, että liikun jossain hörhöpiireissä, niin sitten tietysti iskä otti asian lähinnä silleen, että mä oon kyllä tarpeeksi vanha silloin 16-vuotiaanakin päättämään näistä omista asioista, niin että se luottaa muhun, mutta sitten äiti oli vähän skeptisempi sen suhteen, että mitä tästä tulee, mutta äidin suvussa on enemmän ollutkin niin kuin uskonnollista, että vaikka meillä on kotona ollut tosi tapakristittyjä, niin ja eikä sekään nyt se lähinnä vaan pelästyi tietysti alkuun ja epäili sit lopulta, että se on teinijuttuja, mutta sitten on todennut, että ihan sama mihin joku Essi uskoo, mutta eipä sinne muuta. Kaveritkin ja poikaystävätkin kaikki on vaan lähinnä ollut silleen, että joo, no ihan just tyyli, että ihan sama mihin minä uskon, koska olen kuitenkin minä. Silloin alkuvaiheessa oli sillä tavalla, että ajatteli olevansa jollain tavalla erilainen kuin muut. Mutta siinä vaiheessa, mitä vahvemmaksi itselleen tämä usko tuli, niin sitä vähemmän oikeastaan kiinnittää enää huomiota siihen, että muut ihmiset ja suurin osa ihmisistä sitä ajattelee ihan jotenkin toisin. Ehkä se on osittain sitä, että
kun hyväksyy itsensä ja oman uskonsa, hyväksyy silloin muut ihmiset ja muiden ihmisten uskot. Onko eklektisen diskordianistisen viikkaan uskossa ristiriitoja? Mun usko rakentuu ristiriidoilla ja kaikki on täys ristiriitoja ja kaos on yhtä ristiriitaa. Niin kyllä. Diskordianismissa on 5. sääntö, jossa lukee, että diskordianistin on kiellettyä uskoa mihinkään lukemaansa, näin on kirjoitettu. Mun mielestä se on aika konkreettinen ristiriita. Maailma on mulle muuttunut värikkäämmäksi, äänekkäämmäksi ja mielenkiintoisemmaksi paikaksi. Kun aikaisemmin mä saatoin töistä tulla kotiin suoraan kauhealla kiireellä bussipysäkille ja siitä bussiin ja ruokakauppaan ja kotiin, niin nyt mä näen siellä bussipysäkillä lintuja. Mä näen talvella, miten lumikiteet lumikinoksissa kimaltelee katulampujen valossa. Mä kuulen sen, miten männynrunko tänään narisee eri tavalla kuin mitä se narisi eilen. Ja mä tunnen tuulen. Eli on ruvennut kiinnittämään kaikkiin näihin luonnossa tapahtuviin asioihin, kauniisiin asioihin huomiota aivan toisella tavalla kuin mitä oli ennen kuin mä olin eklektinen pakana. Mä istuin aikoinaan takapihalla ja kesäisenä päivänä ja kuuntelin siinä, kun mäntyjen rungot humisi ja yhtäkkiä semmoinen pieni lintu istahti mun olkapäälle ja se oli siinä pitkän aikaa. Ja yleensä ei kyllä linnut ihan ihmisten olkapäälle tuistumaan.